Tarvitaan YouTube. Se on Duki the Player täällä. Vähän aikaan en oo ehkä tehdä videoita. Nimittäin ei ollut aikaa. Ei ollut aikaa tehdä näitä videoita. Sen kyllä. Täällä on näitä Facebook, Helporollers and Privilege Please, Visit Chromtopia Forum. Sitten Woodward, tämä on viikon maa. Tää on itse asiassa viikon maa. Tää on viikon maa. Ei kun päivän siis. Päivän maa. Joo, päivän maa. Täällä pitäisi olla nyt Dinomies pitäisi olla täällä. Mennään on ollut aika ollut koko päivän täällä. Mulla on siis airit ja tämmöstä. Mut vähän skämmättiin 5PL. 5PL mut skämmättiin Tradescam. Tai siis niin 5PL Tradescamille. No. Annetaan skämmäillä. Sitten sä voit joskus saada niinku sut voidaan bännätä. Niinku tiiäksä pelistä. Tai reportata. Mutta ei se kannata. No. Mennään. Mä ostin itse asiassa mun luokkalaiselta tänään tämmöstä ja mä otin täältä pois tonne VL:ään. Täällä on jotain Higtech Wall 3. Kaksi tämmöstä näköjään en edes tiedä mitä ne edes odot. Ei niinku haju. Suomi G. No. Mä en tiedä, miten semmoinen itse asiassa. Mä otan ottamassa VL:n. No täällä ventikö mä siinä tonne. Checkpoint. Ja. Weekly Warm. Näillä sä vois katsoa, sulla pitää olla fishing rod. Niin sä voit käyttää nää on siis aika hyviä. Time Space Raptura ja näitä. Nää on kyllä itse asiassa aika. Näitä käytetään tosi usein skämmejä. Melkein pelkkiin skämmeihin. Mä en edes oikein ymmärrä sitä. Tässä pelissä on kun ne on niinku tiiäksä ihan niinku et niitä ei näe melkein yhtään. Jos siinä on vaikka alla joku. Mikä tästä on rakentus? Miten tää? Ai niin toi on. Vielä tuonne VL. Mulla on siis airit jalassa. Yksi friends ei oo paikalla. Mitäs nää on? Movie screen vendik. Onko Dinomies maassa itse asiassa pari aikaa. Nää on hyviä. 19 V-Boardrock. Eli V. Vendik mä sinne. Megarock speaker. Näissä on jotain hienoa. Näitä on vielä. Näitä ei ole. Näitä on vielä. Tässä on Checkpoint ja Weekly Warm vendik. Tässä on vielä
Shield Fragment. Joo. Mennään Suomeen. Suomi. Tän mennään Suomi uuhun. Siellä pitää olla niin paljon väliä. No niin. Vielä. Pyveä. Täällä. Okei, tää nyt saattaa myydä. No mitäs ai. Ok. Abu Dhabi. Aina se nyt on toivokkaan. No nyt tuolta voisi itse asiassa ottaa. Nyt olisi aika varmasti. Mitäs tää 2 peliä? Ai tää on joku tämmönen. Jaa, tää on tämmönen. Mitäs täällä on muuten? Meillä ei oo toi. Toivottavasti nää on aika lailla. Tää on itse asiassa tosi vaikee. Koska nää nyt on aina aika. Tää on tämmönen peli. Joo, näissä kuolee aina. Aina nekin kuolee. Noi on myös sanoa mahdottomia. Ne on ihan niin tosi vaikeita. Okei, tää otetaan tästä. Name of Irfande 13. Me ei vitsi, se oli väärä. Se on tää. Novel World 2. Se missä on eniten. Ei mitään kukkareissa. Onkohan se tää? Joo. Crowtoken Owner. Nää on aika. Miten näissä voi edes tietää kun. Jep. Run. Vähän kelasin liikaa. No, tää on vaikka kuinka pitkä. On. Selvä. $35. Tää on 32 kyllä. Owner from. Help. Indonesia. Ok. Rarity Woodblock. 3. Woodblockin rarity on 4. Eipäs. Eikö se oo? Rarity Woodblock. Rarity. Owner likas number. Nyt onko vaikea? 2 osa. Eipä tietenkään. Mitä? Oli tää. Mikä se oli? Nää vuorot. Eipä. Likas number 15. Jumalation. Se on minä. Ei mitään. Indonesia. Ei niitä on tää Woodblock. 0. Help. Mikä tää voi?
Se on 13. Hieno. How many? Mitä how many L in this word? Help. Help. Yksi. Ai joo, no. Mä nyt stoppaan hetkeksi aikaa. Niin, ja nyt pitää sitten. Meni 10 ja se voi olla. Se on siis 6 tai 9. Mä haluan tulla mene. Go. 9. Joo, se on 9. Okei. Rarity Pinball Boom. Se on 5-2, mä ainakin muistaisin. Ei ollutkaan. Ei oo todellista. No voi, mä painoin taas väärin. No. Mikä tää oli? Grove Token on täällä. Oliko se 15? En mä edes muistuttaa enää. No tästä meni vähän. 2V. Ei vain 32. Oli. 32. Indonesia. Rarity Woodblock 2. Joo, toi on niinku vikassa. Mikä tää on? Rarity Woodblock. Owner Likesnumber 13. How many on this world? 9. Joo. Project Pinball Bomber. Olisiko se 54? Se on 53. Tää menee nyt ihan päin perään. Mistä? Indonesia. Se on sitten 53. Rarity Deeds Pickers. Mä en muuten yhtään muista. Okei, se on 8. Rarity Water Bucket. Quest. Mä muistelin, että se on ainakin 13. Water Bucket. Ei oo 13. Joo, sitten vaikka hetken. Okei, nyt mä pääsin niin vahingossa, mutta tää on nimittäin yksi meni työstä, yksi meni myöstä, joten täällä. Okei, nyt mä vielä stoppaan. Okei, sitten täällä on vielä minun yksi maani, minkä minä ostin. Maa, minkä minä ostin. Maan nimi on